No moi! Hanhien ystävät Lahti-ryhmästä päivää. Pikkuveskulla tässä ollaan ryhmäläisen kanssa ja sitten siinä olisi hanhen kakkaa. Haluatko sanoa jotain, Aman? Joo, tässä olisi kuivannut kikkare, jota minä nyt avaan tässä. Kuten näkyy, tämä on aivan haperoa, turvemaista, aivan hajoaa kappaleeksi ja niin kuin näkee lähinnä ruohoa. Ei mitään sen ihmeellisempää. Ihan sama kuin ostat puutarhaliikkeestä jotain turvekapseleita tai miksi niitä sanotaan. Näytäs, mä otan vähän lähempää. Se on aivan ruohoa. Niin, aivan ruohoa. Eli aivan tosissaan erilaista niin. kuin koiran niin. kakka, että jos ihmiset niin. luulee, että on niin. samanlaista. Niin. Tämä ei varmasti tartu sen kummemmin kengän pohjaan kuin hiekkakaan ja lähtee hyvin pois irtonaista. Hyvin näkyy nyt se oikein tuossa. Tietenkin kosteita kakkakikkareita ei kukaan halua kosketella, mutta tämä on ihan niin kuin näkee, tämä on tämmöistä murenoa. Että tällaisia terveisiä täältä. Moi moi!